Huomenta Suomi hyvin pyyhkii. Sun poikas paskoi taas ja vaikeroi. Herra Helsingistä laman alla nyyhkii. Tervetuloa seuraamaan Sly 2 läpipeluta. Tämä on ihan persestä. Vittu, tässä Pekingin kankaa. Hyvin kuuluu, siideri. Mutta ihan hyvin. Ihan hyvin! Vai että tieto, paska. Mun tietääkseni... Jo! Jos muistan oikein, sun pitää hypätä ja painaa ympyränäppäitä, jotta voit kävellä köysillä. Ei vittu, Bentley. Hyvin muistettu. Pulut kuolkoon pois. Oho! Upsista saatana. Tervehdys kansalainen. Tervehdys, kansalainen. Sisään tulsin kaukana. Kansalainen. Okei. Okei. Uusi. Mä taivutan sitä kuin totuutta. Vitu valehtelija. Mun raskas ruho on liikaa noin mitättömälle köydelle. Ok, vitu läski. Sitä piskaa. Piiskaa! Pysähdy! Enkä pysähdy vittu. Te kaikki linnaan. Joudutte kaikki linnaan! Höpö. Me mennään naimisiin. Liikumatta! Liikkumatta! Mä pysäytän sun kohta sänkyyn, saatana. Nimenomaan liikkumatta. Hehe. Sinulla on sun päällä, vittu. Se on oikeastaan aika söpövihaista. Onko niin saatanan sepä? Se sai vanhempani. Minä jouduin orpokotiin. Orpakoti Juuri ei siellä ollut kohtasin pornokoti. Bentlin. Ja Muuta mörin perhettä en sen ollut mahan. tavannut. Dimitri. No niin, ja sitten lähtee Dimitri. Televat nuorta Jyskyttävä muotitietoista kulli, kun yleisöä se läheltä sykkii kaukaa. spermat sun Ja jos sisään. se täällä XDD. On piilotettuna. En tiedä mitä Dimitri aikoo tehdä Clockwork-osalla. Mä tiedän, Mutta ne se suunnitelmat painaa tuhotaan mutsia. tänä yönä. Mitä? Bentley! Ole hiljaa, vittu! Sitten voimme kuunnella hänen viestini. Sieppasin just sähköpostin Dimitrille. Sieppasen just nyt. Se on komentanut. Anna sun kulkuset mulle. Oh. Mehu! Taidetta. Minä olen taidetta. Minä hengitän taidetta. Mehu! Tonne tai rahaa! On paikon ja me saadaan tonneista. Oho. Okei, kamut. Okei! Mä tein No niin, rotat ja mikä vitun hamsteri toi yksi mahtaa olla, mutta... Kuole, paska. Helppoa kuin ruohonpoltto. Väistä Bentley, paska. Niila, sä olet hidas kuin koiran paska. Vituttaa. Alkoholisti juo taas. päästäksesi veden virtausta. Mun pitää painaa ympyränäppäintä. Eikä vittu! Oikeesti, Bentley! Istui! Yes! Vitun ratat! Masennat mua! Veli, mitä vittu sä sättä? Ei! Veli! Veli! Mä puhun paskaa, veli! Nyt tulee turpaa! Ai! Smokki löytyi, herra, Mä tulin tanssimaan. Mä tulin panemaan. Sisään sitten vain. Nois. Sitten kaikki Sitten! on valmista. Apua! Vittu kuulisit siinä vitun lehmä. Ai saatana kun sattuu. Bentley, miten menee? Bentley, miten menee? Meri on aivan liian paksu mahtuakseen viemäriputkeen. Vittu meri! Sun pitää avata Aiduta! hullu sisä... Rahat tänne saatana läskivirta hepo vittu. Mitäs lajia mä sitten täällä tehdään? Vittu vedätte turpaa porukkaa vittu rata. Ne huomaa. Murray ei tunne pelkoa. Mörillä on pieni pippeli. Sitten tason... Ai, mua sattuu vittu! Vitun paska! vaununi. Joo, oli aikakin. Luulin, että lähti. Joo, oli ai, luulin, että vittu. Et pane kauan! Mä poinnoin näkseen tuli.
Mitä vittua? Ui vittu, ei! Siivet! Mitä tapahtui Se- Glorille siiville? Mitä? Kuinka? Kuka? Mitä tapahtui siiville? Cooper! Perkele! Näkö kuoli jo vittu. Vittu minä hain kaljaa. Kyllä täytyy olla kaljaa vittu. Ja me otettiin loma ja suunnattiin Bollywoodiin. Mutta Mitä vittua se sinne menee? Helvetti. Mä olen Nero! Mä olen Nero. Ei! Vittu. Voi vittu! Voisitko näyttää ne tehtävät niinku tähänkin vittu? Ja? Ja? Ja meillä on sitten Tule panemaan minua persisen vittu. ei nää Tiukka on myös Mä lainaan niiden avaimia. vittu valukkaan pylly. Tekö peli kaljaa? Hyvä suunnitelma. Mikähän siihen auttaisi? Pommit pystyy siihen. Olisiko taas uusi kalja vitun käynnissä? Se ei oo järkevää, mä tiedän sen. Tää on vittu tyhmää. Vittu auken, saatana, minä haluan sitä kaljaa vittu. Oh! Peti, I! Hyvä Petti. Näytä niille vittu. Pautemylly! Mua kaljattaa! Näen vain Ei! Mitä vittua yksi lyönti joku? Mitä? Mä olin tehnyt päätöksen. Opetti Mutta kai he myyvät kohta kenkiä. Kenkäkauppiaat ovat syntisiä, saatana. Pelottava hämähäkki, saatana. Itse olet hölmö. Olen Nero! Ero. Lehmä. Apua. Saatana. Ei! Mitä? Bentley. Wow. Apua. Mä menen sisään. Nolla hitrun. Ei ollut nolla hitrun. Nolo. Apua. Sitten. Sekoile. Mitä? Miksi se liukus tolleen? Siitä tuli koira. Minun pitää... Perseeseen. Se oli mun ansiota. Hyvä Bentley! Näytä niille! Okei. Perkele. Vai haluaa kreivitär sotaa? Vai haluaa kreivitär sotaa? Ai! Mä oon kissa. Paskaa. Operaatio Shanghai. Jonnea. Pentil. Ole tarkkana kuin porkkana. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Kiitos karkeista ja kaikesta. Ja kiitos karkeista. Paskaa. Ei. Vai pitääkö soittaa ystävät apuun? Pitääkö soittaa ystävät apuun? Ja kopteri piippuun. Jau. Vastauksia tuli vastauksia. Puput hakkasivat toisiaan. Ai vittu. Karhun pylly. Karhu on radioaktiivinen, saatana. Tyhmää. Ei vittu. Ai. Sattuu. Wii. Ympyrä. Kahreksikko. Paskot tähän tynnyriin. Ok, Bentley. Ai. Sattuu vaan helvetisti. Tappaa muna. Bentil. Saatana lyhyet jalat sulla. Äijät vaan munii. Pentti aivasti. Oliankat minkäs helvettiin sit edestä? Ai! Muna! Mitä vittuu Bentil? Sistä saatana. Loista suunnitelmassa lais. Se oli Bentlin suunnitelma. Perkele! Nyy! Param papam papam. Kauheita turpaanvetoääniä kuuluu vaan. Mitä helvetti nyt? Me vedettiin eilen ihan kauheet kännit, kun me voitettiin se vitun kisa. Okei, pähkinä. Torakka. Oli kyllä nolo. Jep. Nelisilmäinen kilpikonna.
Okei. Vitun möri, älä itke. Tiesin, Ei hei auto. meidän piti Kiitti vitusti rohkaisusta, Bentley. Mä kerkin ottaa kyllä munasta kuvan vielä tässä. Dick pic. Kyllä, se on Arpeggio ja vittu Niila. Asia selvä, siideri. Tule jo, saatana hama. Kerkee. Ei kerin. Mitä täällä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Aa! Aa! Itse, ihan perhettäni kohtaan. Perhettäni kohtaan. Viha! Ei ihmistä saa vihaamaan. Te ootte eläimiä. Hei, Ei Niina, tule heti pois sieltä. Jaa. On ilo auttaa, kun kävin kakalla just. Mitäs tossa tommonen muna? Taas vielä yksi muna. Hei. Mene nyt perkele sinne ylös, vitun läski. Tiiru. Oho! Nyt oli aika hyvä seivi. Ei saatana, kun sattuu. Mitä? Ja vittu, mä tulin väärään paikkaan. Vittu. Rahnusk. Oi nyt perse. Pam. Apua! Auttakaa! Pam. Mulla on karva nenässä. Varmaan kissan karva. Vittu kun kutittaa. Tehkää tilaa verelle! Ahaa! Vittu! Jätetään esileikki siskiä. Sikseen. No huhhuh. Sinä tyhmä harakka. On toisen avatar. Hyvästi Bentleyn jalat. Bentley! Se oli siinä. 8 tuntia 45 minuuttia.